Demo ykkösen pelailua, neljäs pysäkki seuraavaksi vuorossa, ja ai että, nyt tulee se tämän pelilevyn ehdoton herkkupala. No, jotkut voi olla asiasta eri mieltä, mutta itselle rakkain ja tutuin pelivaihtoehto, mitä alkuperäistä versio ykkösestä löytyy, peli nimeltä Destruction Derby, joka on Reflections Interactiven kehittämä peli. Nopeat vilkaisut, mitä painikkeelta löytyy, D-padilla ohjastetaan, selektiä ei paineta, koska siitä lähennetään pelistä pois. X-llä kaasuu, neljöitä jarruttaa, kolmessa näköjään pakki kiinni ja R1 taakse vai R2 taakse on laitettu kameran vaihtokin tarvittaessa. Ja Reflexensista tosiaan pari sanaa. Nykyään he ovat Ubisoftin alaisuudessa. Jälleen kerran yksi brittistudio lisää. Aikanaan kun he vielä omana yksikkönänsä toimivat, niin muun muassa Amiga Shadow of the Beastia esimerkiksi ovat olleet tekemässä myöhäisempinä vuosina 90-luvulla tämänkin jälkeen, niin Driver oli varmaankin se heidän tunnetuin pelisarjansa. Tuommoista autoilupeliä ei ole sitten 2014 vuoden The Crewin jälkeen nähty. Nykyään heidän nimiänsä oikeastaan nähdään tämmöisenä avustavana studiona muuten näissä Ubisoftin peleissä, mitä on sitä viime aikoinakin julkaistu. Mutta kuten tuolla ruudulla pyörähtää vähän tekstejä ja muuta saattelua, siellä vähän pisteitystä ja muutakin on kerrottu, mitähän se mahtaa tarkoittaa. Puolisentoista minuuttia päästään demo ykkösessä romuralliosuutta pelaamaan Destruction Derbyssä. Nimestä ajattelee, että eikö tämä ole pelkkää romuralleilua, mutta täysversiossa ei, mutta demoissa ainoastaan tämä osuus. Ja montaa mieltä varmaan on, että onko tämä se parempi vai huonompi osuus. Muut on ihan sitten suoranaista kilva-ajelua, mutta täysversiossakin tosiaan näitä tämmöisiä areenamuotoisia romuralliosuuksia sitten. Silloin tällöin tuli kohan yksi per aina miksi tätä nyt kutsutaan, ei liiga turnaussarja, mitä näitä nyt on eri luokkia, luokka on aivan ajoneuvoluokka tai ajolajike, neuvo, kuutioluokka, miksikä näitä ikinä tässä kutsutaankaan, niin sen mukaan ainakin yksi oli joka kerta, oliko jopa kaksikin, ja nämä oli yleensä vähän haastavia, koska näissä vaihtelevuutta, että miten hyvin näissä näitä pisteitä tulee, niin oli kyllä kovastikin. Ja mäkin vanhoihin tekniikoihin oikeastaan luotan tässä näin, vedetään yksi kierros ihan tällä tavalla, en mä vedä etuperin. Tässä kun on tää 90 sekuntia aikaa, niin mä aika aggressiivisesti uskallan kyllä pelata, vaikka mä pisteitä on aika suurikästi ehtinytkin saamaan. Ei oikein vastustajien moottorin poksauttamisesta ja tämmöisestä ei kovastikaan pisteitä saamaan, niin tässä voi, no siinä tuli oikein maukas, tuo on nimenomaan se, mitä me halutaan, että kylkee nimenomaan vähän eteen tai vähän taakse, niin saadaan kunnon pyöräytykset vastustajille, niin siitä ne täydet 10 pointsia sitten saadaan. Ja kyllä tässä 90 sekunnissa, kun pari pientä nokkakolaria isketään vastustajien kanssa, niin saadaan aikaiseksi, mutta 46 pistettä 1,5 minuuttiin ei alkuunkaan huono tulos ole, ja niin nopeasti kun se alkoikin, niin se on myöskin loppu, että hyvinkin pieni maisteinen niin tämän demon kautta kyllä tästä nyt sitten saatiin. Mainitsinkin tuossa tosiaan, ei sääntöä kaikkia muuta hienoa, tämä on tällainen niin kuin demon muodossaan niin eniten panostettu kyllä jo, vaikka itse pelin annos onkin kaikkein pieni, mutta kaikki tämmöiset muut mainostukset ja muut niin hyvin tehty kyllä tätä demoa varten. Ei ole vaan se eka kenttä ja se on sitten siinä, ei muuta. Niin oli Reflexionsi tähän mainontaan tämän demon kautta kyllä panostanut hyvin. Eli tässä demossa on nyt vaan tämä romurallitteluosuus. Täysversiossa kun tätäkin osuutta pelataan, niin muistaakseni aika tärkeä tavoite oli sitten viimeisten joukoissa ollakin ja se pakotti sut pelaamaan aika turvallisesti. Tuossa pelatessa oli oikeassa alaruudussa noin eri vahinkomallinnuspisteet tai tämmöiset hajoavat osuudet autosta, mitä löytyy. Ja jos sulta sitten etupuolelta joku niistä menee valot kokonaan pois, eli tuossakin nyt se näkyy tällä hetkellä oikeassa alakulmassa. Jos nokan puolelta jompikumpi kulma hajoaa, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että moottori leikkaa kiinni ja se on sitten kisa ohi saman tien sen jälkeen, mutta se ei koske mitään muuta kohtaa. Sun vauhti kyllä hidastuu aivanmoiseen etanan ryömintään, mutta sä pystyt jatkamaan siitä huolimatta, niin sen takia etuosaa autosta pitää tässä pelissä suojella, ainakin tuossa kentässä ja kyllä myöskin ihan kilvaa jo kentässä, koska se
koska se saattaa sen meno niissäkin loppua sitten yhtäkkiä, jos tosiaan moottori poksahtaa kesken matkan. Tämä on sen verran hauska, ja hauska peli ja muutenkin pieni annos, että vedetäänpäs toinen kierros ehdottomasti heti perään. Oma historiikki tosiaan Destruction Derbyn parista tätä ykköstä on ihan tolkuttoman määrän pelannut. Kakkosta jonkin verran myöskin pelihyllystä se löytyy. Rauv löytyy periaatteessa siis, se oli myöskin Pleikkari 1 peli vielä, niin sekin muuta löytyy, mutta se oli kyllä sitten niitä Eestin tuliaisia, sanottakoon näin, että se ei ihan oikeasti pelihyllystä löytynyt, mutta jossain muodossa kumminkin vähän ehkä ohkaisemmassa pelikotelossa ja käsinprintatulla kansikuvalla ja tämmöisellä, mutta niitä kolmea tuli kyllä kovastikin pelattua, mutta ehdottomasti aina ykköstä kaikkein eniten, ja en ole noita kahta muuta Pleikkari 1 Destruction Derbyä edes pelannutkaan vuosikausia, niin mä en juurikaan muista niistä mitään. Kyllä aina kun tämmöistä peliä tekee mieli pelata, niin nimenomaan tämä ykkönen ja alkuperäinen, niin ehdottomasti on se, miten mä teen. Mutta jos mun pitäisi tosiaan vähän turvallisemmin pelata, niin mun strategia aina tässä pelissä oli näissä kentissä pistää vaan pakki röyhkeästi päälle ja toivoa, että mä osun johonkin. Tää ei kyllä haittaa yhtään, vaikka tuo takaosa autosta vähän ruttuun meniskin. Vähän se vauhtia tiputtaa, joo, mutta muuten ei tosiaan menoa niin pahasti haittaa. Sitten kun rupeaa kyljet menemään hajalle, niin sitten toi vauhti pysähtyy ihan totaalisesti. Ja kuten näette, niin pakillakin ihan ok vauhit. Kyllä saa vähän täytyy tuon kääntymisen kannalta olla varuissaan, koska tuo pyörähtää vähän herkemmin ympäri. Tässä pelissä saa aika röyhkeästi ajella laitoja pitkiä, ei tarvi hirveästi jarrutellakaan. Mutta pakittamalla kun menee, niin jos mä pitäisin D-padia täysin pohjassa, niin tää vähän menisi miten sattuu. Kuten näkyy, joo, tää on hitaampaa, tyylisempää ehkäpä vähän pelkurimaista käytöstä suorasta, että eikö se pitäisi vaan röyhkeästi mennä päin, mutta kyllä tämä on niin paljon turvallisempi pakittamalla mennä koko ajan, ja kyllä noita osumia sitten varsinkin tässä alkupäässä niin saa vielä, kun vastustajatkin liikkeellä on, niin sitä vaan toivoo tätä pelikenttää pakittamalla ympäri menemällä, toivoo, että johonkin osutaan hyvällä hetkellä juurikin, niin siitäkin se täydet pisteet kyllä helposti saa sitten, kun vaan se hyvä osuma siinä tapahtuu. Itse mä en muista saako noitten vastustajien kokonaan pelistä poistamisesta mitään ekstra pisteitä, ei välttämättä. Mutta noin mä sitä olisin pelannut, jos olisin joutunut sellainen kunnolla yrittämään. Heti jäi pistemäärä alhaisemmaksi, mutta kuten sanoin, niin täytyy muistaa, että täytyy myöskin viimeisten joukossa olla, niin se on melkein edellytys, että noin tekee. Toinen vaihtoehto on jäädä paikalle, mutta sitten sä ette kyllä itsekään niitä pisteitä, niin parempi mennä noin päin. Elikkä kilvaa jokin, mitä tuossa sitten tässä, kun kohta vielä uudestaan nämä mainoskuvat ja muut pyörähtää, niin enimmäkseen tämä on kumminkin sitä ihan rata-ajelua, mitä tässä harrastetaan. Siinäkin pystyy ekstra pisteitä saamaan nimenomaan tällä, että vastustaja muuta pyöräyttää. Vähän semmoista poliisisarjoja, jos muuta olette nähneet, mitenkä karkurit pakoautolla pyöräytetään, niin kyllä sinne kun takapyörän kohdalle omaa nokkaa saadaan ja vähän käännetään vastaan, niin silloin pystyy kyllä kapeillakin radoilla pyöräyttämään vastustajia ympäri ja siitä noita ekstra pisteitä saamaan, mutta ehdottomasti niissä tärkeämpää sitten on se kärkisijan varmistaminen, niin siinä ei oikeastaan haittaakaan yleensä tuon tyyppisissä radoissa, mitä tuossa ruudulla nyt pyörähtää, niin tärkeämpi on vaan voittaa niitä kisoja. Ja jos jotain extra race pointsia sinne saa, niin se on sitten hyvää plussaa. Aika harvoin niissä turnausmuotoisissa kausissa, mitä sinä pelattiin, niin olisin sen takia hävinnyt, että mulla ei olisi noita race pointsin kautta saatavia pisteitä tullut tarpeeksi. En tiedä, onko minun vanhoja noita Twitch-striimejä enää missään tallessa, mutta mä yksi aamupäivät pelailin tämän pelin 100% läpikin, että toivottavasti joku sen silloin aikanaan ehti näkemään, en ole välttämättä sitä uudestaan tekemässä. PlayStation Classicistakin tämä peli pitäisi ymmärtääkseni löytyä, että se on yksi tapa lähteä tätä myöskin pelaamaan, ja olisiko jopa PC-versiokin tästä olemassa. Nyt en ollut tätäkään faktatietoa tärkeää semmoista laittanut ylös, mutta olisin näin kuullut, että olisiko PC-versiokin ollut. Voi oletteko te PC-pelaajat ehkäpä emuloin tätä jotenkin, eihän se ole sallittu. Mutta hieno peli, Destruction Derby. Suosittelen, kaksi peukkua ylöspäin.